No niin, ja nauhoitus on päällä, niin tervetuloa kaikille linjoilla. Meitä on nyt tai teitä on siellä 30 henkilöä, varmaan vielä saattaa tulla lisääkin. Eli tänään keskitymme Wordin tämmöiseen graafiseen ilmaisuun, eli tehdään taulukoita, luetteloita, kuvia, smart-arttia, katsotaan valmiita pohjamalleja, katsotaan reunaviivoja, sivun väriä ja sellaista. Mutta kaikille tervetuloa. Eli nyt mä lähden raapustaan tähän vähän tekstiä, että on parempi tehdä, ja muutan vähän sitten sivun asetuksia. Ja mulla on semmoinen random teksti taas tässä, ettei mun tarvitse kirjoittaa, ettei meni hitaaksi. Niin jokainen voi tämän tehdä omalla Wordillä, jos haluaa. Eli on yhtä kuin RAND, sulku auki. Ja nyt mä teen vähän lyhyemmän tekstin kuin viimeksi, eli 3,3, eli kolme riviä ja kolme kappaletta. Ja sulku kiinni. Ja tämän jälkeen tarvitsee vaan painaa enteriä. Niin, ja niin mun nimi on siis Riitta Leistiö ja mä oon AMI-edun kouluttaja. Taisin unohtaa jo kertoa senkin. Mutta nyt on jo tässä työn touhussa Wordin kanssa ja nyt mä painan enteriä. Eli siinä tuli ne kappaleet. Tämän jälkeen kertauksena niin tuolta Näytä välilehdeltä, mä hain aina tähän itselleni Näytä välilehdeltä Näytä nimisestä ryhmästä, niin tämän viivaimen päälle. Eli viivaimen saa pois päältä ja päälle tästä nappulasta. Siirryn takaisin aloitusvälilehdelle. Eli aloitusvälilehdelle. Sieltä voi käyttää tätä näytä piilota, eli sanon tätä poliisiksi. Eli näette, että jos olisin kirjoittanut nämä tekstit, niin tämän ensimmäisen kappaleen jälkeen olisi painettu enteriä, toisen kappaleen jälkeen enteriä ja kolmannen kappaleen. Eli missään muualla ei painella enteriä kuin kappaleiden välissä. Sitten mä voisin vaihtaa vielä noin sivun marginaalit, reunukset vähän pienemmäksi. Eli itse menen sinne nopeasti tuplaklikkaamalla tätä pystyviivainta, eli klik-klik pystyviivaimen kohdalla, niin sivun asetukset, ikkuna aukeaa. Ja täällä ei kannata napsutella noita nuolia, vaan suoraan kun tuo yläreunus on 2,54 ja se on sinisellä värillä, niin laitan siihen ykkösen. Tapulaattori, ykkönen, tapulaattori, kakkonen, tapulaattori. Ykkönen. Siinä on meidän perusasiakirjan sivun reunukset. Ja enterillä voi kuitata tämän tai hiiren OK:lla. Nyt meillä on siinä sitten vähän tekstiä ja mä alan nyt tekemään niitä vähän graafisia elementtejä tähän, eli näiden tekstien väliin vaikka. Eli menen tähän ensimmäisen kappaleen jälkeen ja tähän lisään kappaleen. Ja nyt huomaatte, että enterin painallus tekee tämmöisen ison välin tänne. Niin nyt en muuttanut näitä kappaleasetuksia. Eli kappaleesta välistys jälkeen, niin tämänhän mä standardissa muutan aina nollaksi ja rivin välin ykköseksi. Mutta tässä se toimii ihan hyvin, että se antaa tuommoisen reilumman välistyksen enterin jälkeen ja siinä on se riviväli vähän reilumpi kuin ykkönen. Eli yleensä meillä tämä on nolla ja tämä on yksi. Mutta nämä nyt saa olla tällä tavalla. Eli OK. Lisään tänne nyt taulukon. Eli lisää välilehti auki ja sieltä taulukko. Ja tämä toimii niin, että kun mä maalaan näitä ruutuja tänne alaspäin, niin nämä on rivejä. Kuinka monta riviä teen tälle taulukolle. Ja sitten tänne oikealle päin, niin nämä ovat sarakkeita. Ja tämmöinen yksi ruutu on se solu, mihin kirjoitetaan tietoa. Eli napsautan nyt tämmöisen perus 3x3 taulukon. Sitten kirjoittelen tänne vaikka etunimi. Tapulaattori, sukunimi, tapulaattori ja lyhyt valinta, NRO vaikka. Ja tapulaattori siirtää mut seuraavalle riville. Anni, Salo, 1234, tapulaattori ja Juuso ja Aalto. Niin,
Aaltonen, oho. Aaltonen. Ja hänelle vaikka sitten 3, 4, 5, 6 lyhyt valintanumeroksi. Ja noi töttöröt, mitä täällä sisällä on, niin ne johtuu siitä, että mulla on täällä aloitusvälilehdellä päällä tämä kappaleryhmän yläriviltä tämä näytä kaikki. Eli jos tämän sammutan, niin täällä ei näy mitään näitä piilotulostumattomia merkkejä. Ja nyt on Aaltonenkin taas väärin kirjoitettu, niin hiiren kakkosella sen saa korjattua. Eli Aaltonen löytyy täältä hiiren kakkoselta. No nyt vähän sitten, kun on tästä graafisesta ja niin kuin tämmöisestä, että näyttää hyvältä, niin laitetaan tälle taulukolle vähän hienoja värejä. Eli napsautetaan taulukko tuosta taulukkovalitsimesta aktiiviseksi. Se on tuossa kulmassa tuommoinen 4 nuolta joka suuntaan. Eli tuon etunimilaatikon kulmassa on tuommoinen taulukkovalitsin. Eli se tulee aina, kun tulee tähän päälle näkyviin, niin sillä voi maalata, eli aktivoida koko taulukon yhdellä napsautuksella. Ja tuonne ylös tulee yleensä taulukotyökalut, semmoinen kyltti, ja se tulee aina tänne ihan viimeiseksi. Eli täältä kun lähtee aloitus ja näitä nauhoja, välilehtien nimiä, niin täällä lopussa on tämmöinen jonkinlainen eri versiosta riippuen, onko se taulukkotyökalut ja rakenne ja asettelu vai onko se taulukkomuotoilu ja asettelu, mutta siinä joka tapauksessa pitää löytyä se taulukkosana täältä ylhäältä. Ja sieltä sitten löytyy taulukkotyylit-niminen ryhmä. Se on tuossa keskellä. Ja sitten mä avaan tuon tuosta pienestä nuolesta, tuollaisesta alasvetovalikosta. Siinä lukee lisää. Ja avaan sen, niin sieltä löytyy mahdottoman paljon erilaisia taulukon tyylejä. Eli on mistä valita. Otetaan nyt jonkinlainen. Eli täällä on eri riveille erilaisia värityksiä. Joka toinen värillinen, joka toinen. Ja näähän toimii niin, että jos mä jatkan tuota taulukkoa, eli nyt otin tällaisen yhden haalean, niin menen tuohon viimeiseen soluun. Nyt Riitta katoot. Eli tuohon, missä lukee ja pätkii. 3, 4. Aha. Katosit kokonaan. Nytkö katosin kokonaan? Olenko nyt siellä? Joo. Joo, eli nyt oot täällä, mutta jos tuon äskeisen teet uusiksi. Näytit noita taulukkoja. Edellisen. Joo, okei. Okay. Joo. Eli tälle taulukolle voi... Onko ok? Kirjoitan vaikka tuonne chattiin, tuonne presenterin chattiin. Niin valitsen on, tämän taulukon äsken taulukko taas valitsen. Ei kuulunut mitään. Okei, okay, okei. Okay. Eli valitsen tämän taulukon taulukko valitsemista. Ja taas kokonaan. Ei ole tosi. Uhuu. Ei taas. Hyvin toi nä. Miten sulla nyt rupesi pätkiä? En tiedä. Käänkö mä hakeen toi? Jaa. Uhuu. Mutta tuolla on osallistujilla ok. Niinpä. Eli tänne kuuluu, hyvin kuuluu. En tiedä nyt, mutta jos mä otan sen uudestaan vielä, sen kohdan. Eli kuuluuko sinne? Joo. No mä jatkan. Joo. Eli taulukko voi valita tästä taulukkovalitsimesta. Joo. Ja sitten mennä tänne taulukko työkaluriville ylös ja avata tämän valikon ja sieltä valita vähän erilaisia malleja. Ja sitten kun mä valitsen jonkun täältä, niin se jatkaa sitä muotoilua, jos lisään rivejä. Eli menen tähän viimeiseen soluun ja napsuttelen tapulaattoria. Eli tapulaattoria monta kertaa, niin tämä jatkaa näitä rivejä ja muotoilua. Eli näin saan kivan näköisen taulukon itselleni. No sitten mä voisin hakea tänne sellaisen
toisenlaisen elementin tänne. Ja sekin löytyy täältä lisävälilehdeltä. Eli hainkin tänne nyt lisää vaikka kuva. Ja kuvia voi hakea täältä resurssien hallinnasta, eli tietokoneelta, tai onlineista, online-kuvat. Tämä vie internettiin, eli pitää olla internetyhteys. Eli nyt menin sinne. Ja tämä hakee täältä erilaisia kuvia. Mä voisin kirjoittaa tänne vaikka talvi ja enter. Tuossa alapuolella on ryhmiä, lentokone, eläimet, omenoita, syksyä. Siellä on vähän sinne ryhmiin syntymäpäivät, niin niitäkin voi käyttää. Mutta nyt haen talvikuvia ja enter. Ja näitä saa käyttää, koska tuossa lukee ruksi ja vain Creative Commons-kuvia. Suodatin on siinä vieressä. Mä voisin katsoa pieniä kuvia, suuria, hyvin suuria kuvia, tai valokuvia, clip art-kuvia, viivapiirroksia ja niin edespäin. Neliö, leveä, korkea. Kaikki värit. Eli tässä voi hyvin suodatella näitä kivasti. Eli suodatin löytyy tuosta, on vain Creative Commons vierestä, toi pieni suodatin suppilo. Mutta nyt otan ihan vaan talvikuvan ja enteriä napsautin, niin se haki niitä talvikuvia. Sitten mä laitan täältä tämmöisen yhden talvikuvan sinne, napsautan sen aktiiviseksi ja lisää. Ja kannattaa Wordissä muistaa semmoinen, että menee siihen kohtaan, mihin tämän kuvan haluaa, niin sitten se tulee siihen kohtaan. Eli jos haluaa sen vaikka viimeisen kappaleen jälkeen, niin silloin kannattaa mennä viimeisen kappaleen jälkeen ja painaa yksi enter ja sitten hakea se siihen. Eli aina niin kuin antaa se paikka sille. Tätä voi sitten kyllä muuttaa vapaasti, mihin haluaa. Ja nyt tämä on aika pitkä, niin kuin näette, niin zoomaan tätä Wordia pienemmäksi. Control hiiren rulla. Niin näen ton kokonaisuuden tuossa Wordin ohjelmassa. Ja pienentää sitä voi kahdella tavalla. Eli tuosta kulmapallosta. Näin. Eli kulmapallosta. Älkää koskaan tehkö tällaista. Kuvasuhde meni ihan pilalle. Ja sitten kannattaa painaa Ctrl Z, eli Zorro, eli palauta. Eli se on toi kumoa painike, mikä on tuolla ylhäällä, niin siellä on se Ctrl Zorro, eli kumoa sitä, sen objektin muutos, minkä äsken tein väärin. Toinen paikka on kuvan koon muutokselle täällä ylhäällä, niin kuvatyökalu rivillä, joka taas on täällä viimeisenä suurin piirtein. Niin viimeinen välilehti ja koko niminen ryhmä, niin siellä on 12,52 senttimetriä korkeus ja 8,33 leveys. Eli tänne voi säätää jonkun mitan, niin sitten se tottelee sitä. Mutta suurin osa sitä näistä palloista tälleen zoomailee sopivan kokoiseksi. Sitten mä haluan siirrellä tätä täällä paperilla. Niin silloin kannattaa napsauttaa tätä kuvaa, jolloin tänne kuvatyökalun riville tulee tämmöinen rivitä teksti painike. Rivitä teksti, mutta se tulee uudemmassa versiossa myös tähän kuvan viereen. Ja se aukaisee asetteluasetukset. Ja täällä on sitten vähän erilaisia asetuksia tälle kuvalle. Elikkä se aina tulee tänne ekan kerran tämmöisessä kuin tekstin tasossa, eli täällä reunassa tekstin tasossa, tällä tavalla. Mutta tässä olisi esimerkiksi neliö, eli se rivittäisi tuota tekstiä neliöksi tämän kuvan ympärillä. Eli tuon verran, kun on tekstiä, niin tämän verran vaan. Tai sitten tiivis. Tämä tekee sellaisen, että minä voin liikutella sitä rauhassa täällä. Ihan mihin vaan. Hiiri keskelle kuvaa, kiinni hiirellä ja täällä voi sitä veivata mihin nyt haluaakaan.
Näin. Eli tiivis on aina sellainen. Ja sitten se rivittää tuota tekstiä tiiviisti tämän reunan myötä. Eli tämä painike löytyy täältä kuvamuotoilut, kuvatyökalut. Jos semmoinen on jossain versiossa, niin siellä pitäisi lukea tämmöinen rivitä tekstiä. Siellä olisi nämä samat painikkeet. Sitten siellä on vielä tämmöisiä, että mä voin laittaa tekstin alle tämän kuvan, eli teksti tulee tuon kuvan päälle. Tai tämä kuva menee tekstin päälle. Teksti jää alle. Eli näitä kannattaa vähän tsekkailla täällä, että mitä sinä haluat, niin sen mukaan. Usein käytän tätä tiivistä, tätä keskellä olevaa tässä osion keskellä. Nyt jätän tämän tiiviiksi. Sitten tässä Wordissä minulla on ainakin tämmöiset kohdistusruudut, tuommoiset neonvihreät. Eli nämä on tullut jossain versiossa ja nekin löytyy täältä ylhäältä, niin tuosta tasakomennon alta, niin käytä tasauksen apuviivoja. Eli käytä tasauksen apuviivoja. Nonne. Että tollaisia työkaluja on tähän kuvaan. No sit mä haluaisin pikkusen rajata tätä kuvaa, ettei näitä jälkiä tuossa lumessa olisi noin paljon. Niin täällä kuvatyökalurivillä ylhäällä, niin siellä on semmoinen painike kuin rajaa. Eli rajaa. Ja mä napsautan tätä rajaa-painiketta. Ja siihen kuvaan tulee tuommoiset tylpät mustat raamit. Ja mä voin rajata tätä tuosta alhaalta suoraan. Näin. Tai ylhäältä. Tai sivusta työntää. Tai kulmasta. No, nyt työnsin tätä kuvaa vaan tuosta alareunasta, tuosta tampin näköisestä painikkeesta. Ja sitten mä vien sen rajapainikkeen takaisin tänne. Eli voin lopettaa sen tällä tai eskillä, escapeillä. Nyt se on rajattu, eli työnsin vähän niitä lumijälkiä pois tuosta kuvasta. No sitten täällä on hurja määrä erilaisia kuvan muotoiluun liittyviä asioita. On kuvatyylejä, erilaisia kehyksiä, heijastuksia. Näitä on jonkinkin verran täällä, riippuen sinun Wordin versiosta. Eli aina reaaliajassa tuo kuva muuttuu tämän kuvatyylin mukaiseksi. Eli siellä on takaheijastuksia ja alaspäin heijastuksia ja kaikkia tämmöisiä. Valitsen nyt vaikka tuommoinen kierretty valkoinen. Ja siirrän tätä tuosta keskeltä pikkusen tuonne päin, ettei se tipu tästä reunalta pois. Eli semmoisia kuvaan liittyviä muotoiluja. No sitten täällä on vielä kaikkia väriin korjauksiin liittyviä korjaukset, eli jos mä säätäisin sen värejä. Sitten on värikylläisyyteen liittyviä erilaisia värisävyjä, että jos mä haluaisin tästä vähän tämmöisen lämpötilaa lisää tähän talvimaisemaan tai kylmyyttä, niin näillä voi hyvin säätää sitä. Eli kuvaa aina aktiiviseksi ja sen jälkeen vasta lähdetään etsimään niitä työkaluja. Sitten on tämmöisiä taiteellisia tehosteita, eli vähän tämmöisiä rastereita ja muita, mitä löytyy täältä. Eli melkein joskus sanoisin, että täällä on niin hyvät kuvan muotoilutehosteet, että ei välttämättä enää tiedä, onko se alkuperäinen kuva vai onko se kenen taiteilijan tekemä. Sitten täältä löytyy hyvä tämmöinen läpinäkyvyys. Että jos tarviin jonkun taustalle, paperin taustalle vaan semmoisen, että siellä vähän pikkusen pilkottaa se kuva ja teksti on vaikka päällä. Eli nyt jos vien tämän kuvan tänne tekstin alle, eli avaan tämän valinnan ja laitan sen tekstin alle, niin melko hyvin näkyy, jos suurennan tätä, niin tuo teksti sieltä
vaikka siellä on kuva alla. Nyt vähän kumoilen, Ctrl-Zorro, Ctrl-Zorro. Näin voi hyvin kokeilla, kun osaa kumota sitten niitä tehtyjä asioita. Sitten siellä olisi semmoinen kiva työkalu, se ei nyt käy tähän, mutta se on, pitää ihan etsiä se, niin kuin tässä kuvassa ei ole, eli poista semmoinen valkoinen reuna sieltä taustalta, niin semmoiseen löytyy semmoinen pipetti. Mut katsotaan sitä vaikka myöhemmin. Sitten mä voisin vielä sitä kuvan asettelua sieltä säätää, eli siellä voisi olla jotakin, että siitä tulee ihan vähän erilainen, eli tämmöisiä vähän kaaviokuvatyyppisiä, eli mä saisin otsikon sinne, jos tarvitsisi tai jotakin muuta. Eli vähän tälleen tekisin siitä vähän tuommoisen kaaviotyyppisen. Eli nekin löytyy täältä kuvan asettelusta. Kuvatehosteet, siellä on valmiita kuvatehosteita, eli tämmöisiä heijasteita sun muita, mitä saan säädettyä eri kokoiseksi. Hehkua löytyy reunalle, se näkyy tuolla taustalla vähän isompanakin nyt. Ja pehmeitä reunoja sun muita. Mut niitä kannattaa kokeilla aina per kuva. No sit kun siellä on niitä kuvia, niin täältä lisävälilehdeltä saa muutakin kuin kuvia. Eli koneelta, tietokoneelta kuvia, onlineista kuvia, muotoja. Eli täältä saa esimerkiksi esityksiin puhekuplia, ajatuskuplia, eli näytän muutaman täältä. Näitä voi sitten tälleen vähän venytellä, eli eri suuntiin näitä ajatuskuplia. Ja nyt se työkalu tulikin tähän eteen, kun kävin sitä, eli tästä voi nopeasti niitä ottaa. Puhelaatikko, puhekupla, tätä voi myös tätä kuka puhuu venyttää tai, ja näiden kaikkien sisälle voi kirjoittaa. Voit kirjoittaa. Eli kaikkien muotojen sisälle voi kirjoittaa. Ja kaikille voi laittaa erilaisia värejä. Eli värit löytyy, kun napsauttaa tätä muotoa, niin sieltä taas viimeisenä löytyy muodon muotoilu. Tämä ei ole kuva, tämä on muoto. Niin täältä löytyy valmiita erilaisia muotoja. Eli muodon muotoilu ja muodon tyylistä. Värit löytyy täältä, ääriviivan värit ja muototehosteet. Eli kunhan napsautat sitä muotoa, että se muoto on aktiivinen, niin silloin tuonne ylös tulee se muodon muotoilutyökalun rivi. Ja sekin tulee aina tuonne viimeiseksi, hyvin sinne loppuun. Ja sieltä voi ottaa sitten ihan perusvärejä. Tai sitten näitä valmiita tämmöisiä tyylitettyjä värejä. Ja niitä on jonkinkin verran täällä näitä muotoja. Voi tehdä vuokaavioita, tähtiä, papyruskääreitä, nuolia, hymiöitä, sydämiä, sun muita, kuutioita ja nuolia. Ja ihan tekstilaatikoita sitten. Eli niilläkin voi hyvin somistaa omaa esitystään Wordillä.
No, siirrän niitä vähän tähän sivuun nyt, vaikka tuonne reunaan. Sitten siellä lisävälilehdellä on, tämä voi olla, ettei kaikilla vielä ole tätä kuvakkeet. Tämä on ainakin Wordiin tulossa, kuvakkeet. Niin nämä on tällaisia tosi kivoja silloin, jos pitää kertoa asiasta kuvalla eikä sanalla. Eli täällä on ryhmitetty esimerkiksi ajoneuvot, ammatit. Eli näitä voi käyttää vaikka opetustilanteessa tai jossain semmoisessa, että on ehkä ulkomaalaisia jonkun verran työpaikalla ja pitää vähän niin kuin kuvalla kertoa asioita. Analytiikasta löytyy kaavioita ja kaikkea, vaatteita eli asusteita, dinosauruksia, eläimiä. Helppokäyttöisyys, siellä on pyörätuolia ja kuulolaitetta ja tällaista kaikenlaista. Ihmiset, ryhmänä löytyy, näytän vähän ötökät tältä alapäästä, viestintä, urheilu, työkalut ja rakentaminen, turvallisuus, tekniikka, elektroniikka. Ja nämä toimii sillä tavalla, että kun mä otan täältä vaikka ton taidekuvan tuosta nyt, naps, valitsen sen ja sanon, että lisää, insert, niin siitä tulee se kuvake tähän. Ja sitä voi, sen kokoa voi muuttaa samalla tavalla kuin kuvan kokoa. Eli tuosta kulmapallosta, ei tästä. Kumoa, eli control zorro. Värejä voi vaihtaa täältä ylhäältä, kun on grafiikan muoto. Eli tämä on grafiikkaa, tämä ei ole kuva, eikä piirtokuva, vaan grafiikka. Niin sieltä löytyy tämmöisiä asioita kuin värejä ja kaikkia reunanviivoja sun muita. Ja tämänkin voi tästä asetteluasetuksesta rivittää niin, että saan liikutettua tätä niin tiiviiksi esimerkiksi. Ja sitten mä voin liikuttaa tätä tästä keskeltä kuvaa. Ja huomatkaa hiiren kursori, kun liikutatte kuvaa, niin se on silloin nelipäinen nuoli. Kun sitä liikutetaan, se kysyy, että ylös, alas, oikealle, vasemmalle. Ja sitten kun kokoa muutetaan, niin siinä on vain kaksi nuolta. Suuremmaksi ja pienemmäksi. Eli tuossa pallon päällä on kaksi nuolta. Näitä saa pois, näitä mitä on tänne lisäillyt, niin klikkaamalla objekti aktiiviseksi ja painamalla delete. Eli klik ja delete. Jätetään toi yksi tuohon nyt. No, sitten siellä lisävälilehdellä on Wordin lisäksi niin semmoinen kuin Smart Art. Ja Smart Art on sellainen elementti. Mäpäs laitan nyt näitä vähän tänne alemmaksi, niin mä näytän sen tuossa tyhjän päällä. Pistetään näitä vähän tuonne alemmaksi. Se teksti kaarevaksi. No, oota mä palaan Minna tuohon kohta. Elikkä, tai mä voisin nyt katsoa sen. Elikkä kysyttiin, että kun lisää täältä muodon, elikkä tämmöisen pyöreän, eli ellipsi, niin muistakaa, että tästähän tulee tämmöinen ellipsi helposti, jos vaan piirtelen sitä tälleen tässä näin. Mä voin itse päättää, minkälainen tämä on. Mutta jos mä pistän shiftin pohjaa, niin se on aina ympyrä. Eli shifti pohjassa tästä tulee ympyrä, samoin kuin tästä suorakulmiosta. Jos mä vedän tällä tavalla sitä, niin siitä tulee suorakulmio, mutta jos mä pistän shiftin pohjaa, niin siitä tulee neljä. Eli vaihtonäppäin, eli shifti pohjassa, niin tulee neljä. Jos tänne kirjoittaa tekstiä, mä luulen, ettei saa. Kirjoitan tekstiä tänne. Ja sitten mä aktivoin ton, niin katsotaanpas. Täällä on tekstin suunta. Noin se sitä kääntää. Eli kirjoitin tämän sisälle tekstiä ja kysymys kuuluu, että saako sen menemään. Oota.
muodon voiko saada laitettua tekstin ympyräkehän sisäpuolelle ja kaarevaksi. Vau. Wow. Noi on tasauksia, että mihin se menee täällä ympyrän sisällä. Tekstin suunnan asetukset. Ei joku tollaset. Terveisiä Minnalle. Saat noin, näin ja noin. Mutta semmoisella kuin Word Art-objektilla, niin sä voit kirjoittaa kaarevaa tekstiä. Eli sekin löytyy täältä lisää välilehdeltä, niin se on täällä ihan tekstiryhmässä, niin sieltä on, saa tämmöisen Word Art-objekti, ja sitä voi kirjoittaa kaarevasti ilman jopa tuommoista tekstilaatikkoa. Saiko Tarja kiinni sen, että miten tuo tehtiin? Tarja Lehtonen sieltä, miten tuo tehtiin? Mulla hävisi yhteys äsken. Okay. Juu, hyvä. No niin, mä yritän aina näyttää pari kertaa, jos yhteys pätkii. No hei, mut nyt mä oon lähdössä hakemaan semmoista hauskaa juttua, millä saa tehtyä. Niin Wordiin, Exceliin, PowerPointiin. Vähän vaikka mihin. Tämän voisit kopsata mihin vaan tai lisätä tämän jossain muussakin ohjelmassa. Niin lisää Smart Art. Tämä on grafiikkaobjekti. Eli lisää Smart Art grafiikkaobjekti. Ja täällä on erilaisia tämmöisiä. Tuossa vaihtelevat kuusikulmiot. Sitten täällä on kuvakorostusluettelo. Täällä on kaikenlaisia erilaisia Smart Art-kaavioita. Ja nyt mä näytän teille yhden täältä, koska ei niin ole aikaa. Täällä voi kuvata prosessia, prosessin etenemistä. Sille ettei tarvitse kirjoittaa sanoja, vaan tälleen tämmöisellä grafiikkaobjektilla kuvata sitä kehä. On tosi kiva. On käyttänyt paljon hierarkiaa, voi suhde, matriisi, pyramiidi. Kuva. Mutta mä otan täältä yhden tämmöisen kuvan. Ja tällaisen pystysuuntainen kuvaluettelo. Ja OK. Ja tähän mä laitan vaikka Wordi. Kirjoitan Word. Ja raportit. Ja sitten laitetaan vaikka muistiot. Voisi kirjoittaa lisääkin. Nyt mä napsautan tuota kuvapainiketta tuossa keskellä. Eli tuon Wordin vasemmalla puolella on tuommoinen laatikko, missä on kuvan kuva. Niin mä napsautan sitä kuvaa, naps. Ja se kysyy, että lisää kuvaa sen sisälle tiedostosta, tai onlineista, tai niistä kuvakkeista. Jos ei ole kuvakkeita koneella, niin tätä se ei edes ehdota. Mutta mä hain online-kuvan netistä. Ja nyt mä haluan siihen Wordin kuvakkeen, eli Word. Ja enter. Ja tuossa on vaikka kiva tollainen. Otan ton. Ja lisää. Ja nyt sen sisälle tulee Wordin kuvake. Sitten mä laitan tuohon vaikka, että Excel. Ja pistän sinne vaikka taulukot. Taulukot ja laskentaa. Noin. Ja napsautan tätä kuvaa. Klik. Ja onlineista Excelin kuva. Ja enter. Ja laitetaan tästä tuommoinen kuvake. Ja nyt mä teen vielä niin, että mä laitan tänne ihan huvikseni, niin vaikka mistä kaupungista täällä nyt ihmisiä onkaan. Outokumpu. Se on kaupunki. Ja nyt mä hain tähän Outokummun kuvan. Online-kuvat. Jahas. Laitetaan sieltä vaikka tää maakuna sinne
Lisää. Noin. Se vähän zoomailee sitä tuohon pieneksi, mutta se on ihan kivan näköinen. Eli hain täältä lisää välilehdeltä tämmöisen Smart Art-kaavio, ja siellä on kuvallisia näitä ja ei-kuvallisia. Ja tälle tulee ihan oma työkalurivi tuohon, eli Smart Art-muotoille. Sieltä löytyy lisää muoto, eli mäpäs nyt lisään sinne vaikka yhden muodon. Lisän muoto jälkeen. Noin. Ja sitten sinne voisin täytellä niitä asioita. Control Zorro, kumoa. Elikkä noin. Ja poistaa näitä voi sille, että klikkaa sen muodon aktiiviseksi, vaikka tuon viimeisen ja delete. Niin silloin lähtisi toi outokumpu pois, mutta en nyt ota sitä pois. Elikkä lisää muoto jälkeen tai ennen löytyy täältä. Ja muistakaa aina, että olette Smart Art-muotoilutyökalurivillä. Se löytyy sieltä aina loppupäästä valintanauhaa. Ja sitten mä voin vaihtaa sitä näkymää tästä nopeasti asettelusta. Eli että minkä näköisenä mä haluan nähdä noin. Ja niitä on jonkun verran täällä lisää. Eli äärettömän kiva. Tällä saa tehtyä kaikkea kivaa. Smart Art. Ja muuta värejä. Niin tästä lennosta mä voin tälleen vähän muutella muutkin värit kuin se oletus sininen. Ja niitä on lisää täällä vielä, kun tätä hissiä liikuttaa tuonne alaspäin. Noin. On nyt oranssisävyinen tämä mun juttu täällä. Eli tollaisia apuvälineitä löytyy täältä lisävälilehdeltä. Eli on kuvaa, online-kuvaa, muotoja, mahdollisesti kuvakkeita, Smart Artia. Ja sitten tietenkin, kyllähän mä voin kopioida kuvan internetistä. Mä menen kuvan päälle, Ctrl C tai hiiren kakkonen kopioi ja liitä tänne. Mutta muistakaa aina ne tekijän oikeudet siinä sitten. Mäpä poistan tuolta muutaman rivin nyt tuolta taulukosta, eli tuolla on taulukossa 3 ylimääräistä riviä, niin maalasin ne. Ja hiire oikea siinä päällä, hiiren kakkospainike, eli oikea painike, niin tämmöinen vaaka riviltä tuleva, niin siellä lukee lisää rivejä, poista. Eli mä avaan tämän poista, ja sitten se kysyy, että solujako poistetaan vai sarakkeita, kun no ei sarakkeita poisteta, vaan rivit. Vai poistetaanko koko taulukko? Eli sieltä poista painikkeen alta löytyy mahdollisuuksia, niin rivejä olen nyt poistamassa, eli rivit. No sitten tämmöiseen tekstiin voi lisätä luetteloita. Ja ne luettelot löytyy tästä aloitusvälilehdeltä. Täältä löytyy tämmöisiä luettelomerkkejä. Ja niitä luettelomerkkejä löytyy tuon pienen kolmion alta lisää, että minkälaisia erilaisia. Ja määritä uusi luettelomerkki. Jos ei ne kelpaa, niin sä voit itse määrittää sitten, että minkälaisen merkin sä sinne haluat. Eli oletuksena siellä on tämmöinen, mitä on viimeksi käytetty, niin tuommoinen pallo. Eli kirjoittelen tähän nyt vaikka Word, Enter, Excel, Enter, PowerPoint. Ja Shift-Enterillä voi kirjoittaa. Shift-Enterillä voi kirjoittaa niin toisille riville, eli on, laitetaan pienellä, että on ohjelma, jolla voi tehdä esityksiä. Ja sitten voisin Wordin alle kirjoittaa, että Shift Enter ja tekstin käsittelyä. Ja Excelin alle taulukkolaskentaa.
Taulukkolaskenta. Taulukkolaskenta, hiiren kakkoselle. Niin, ja sitten jos mä painan taas enteriä näin, niin, ja kirjoitan Outlook ajan hallintaa. Eli aina enterillä tulee luettelomerkki, shift enterillä tulee rivinvaihto. Ja nyt tekstin käsittely jäi vähän tolleen huonosti, että se on pienellä kirjoitettu, niin menen vaikka sen perään ja painan shifti pohjassa funktio 3. Eli shifti pohjassa funktio 3 niin antaa ton tekstitason. Eka isolla, loput pienellä tai kaikki isolla tai niin edespäin. Siinä oli tuommoinen luettelo. Ja sitten tehdään vielä tänne johonkin kohtaan. Vaikka tuonne ylös. Annetaan Enter ja laitetaan numeroluettelo. Eli numerot. Luettelosta. Ja tämähän toimii niin, että kun mä menen numerot sanan perään ja painan Enteriä, niin se oikeasti numeroi pysyy järjestyksessä. Eli aina jos painan Enteriä, niin tulee uusi numero sinne väliin. Ja numerot on järjestyksessä. Control Zorro ottaa pois sitten niitä edellisiä. Eli siinä oli luettelot. Sitten mä ajattelin käydä vielä läpi, että ne saa myös erilaisia reunoja ja värejä niin tuolta rakennevälilehdeltä. Niin täällä on asiakirjan muotoiluun liittyviä tämmöisiä vähän sen tämmöisiä pieniä tyylillisiä, että toi nytkähtää aina tuossa, kun on vähän erilaisia asetteluita. Värimaailmaa löytyy täältä, jos on semmoinen rakenne tehty siihen, mutta katsotaan se kohta, kun haetaan semmoinen valmis pohja. Sitten täältä löytyy vesileimat, eli jos tämä on vaikka, täällä on vähän erilaisia kiirettä ja luottamuksellinen. Eli nyt mulla lukisi vesileimana tuolla pohjalla, että luottamuksellinen, Control Zorro, sitten vesileima uudestaan. Täällä on luonnos, malli ja sitten sä voit tehdä mukautetun vesileiman. Kirjoittaa itse sinne tiedot, että mitä haluat siihen. Eli. Tollaista. No ja pois sen vesileiman saa, jos on se aikaisemmin laittanut, niin tuolla poista vesileima. Eli jonkun aikaa vaikka tämä tiedosto olisi luonnos ja sitten sä teet sen valmiiksi, niin saatat pois sen luonnoksen sieltä. Eli löytyy täältä rakennevälilehdeltä viimeinen ryhmä, sivun tausta ja vesileimat. Sitten täällä on sivun väri. Eli täältä saa eri värejä sivulle. Toi onkin nyt huono toi taulukon niin väriteema. Mä vaihan sen. Eli taulukko aktiiviseksi. Tuonne ylös taulukon muoto ja sitten otetaan sieltä joku semmoinen hillitympi. Vaikka vaan tuommoinen vaalea ruudukko taulukko, eli tuommoinen harmaa. Niin nyt kun mä menen sinne rakennevälilehdelle ja laitan täältä sivun värin, niin se ei sitten häiritse se. Eli otetaan vähän vaaleampi harmaa. Eli tämmöisenkin voi tehdä joskus, jos on tarvis. Muistakaa, että tämä väri ei tulostu. Eli jos tämän tulostaa, niin toi sivu on valkoinen. Mutta jos mä lähetän tämän sähköisesti eteenpäin, niin tämän sivun väri pysyy tämmöisenä. Eli sivun väri. Ja sieltä sitten löytyy myös tämmöinen painike kuin ei-värejä. Tai lisävärejä. Tai jotain täytöntehosteita. Eli tämä muotoilu on tässä vähän niin kuin loputon suo, että täällä löytyy kaiken näköistä. Sitten täältä löytyy vielä sivun reunukset, eli ihan tuolla lopussa viimeisenä, eli rakennevälilehti. Rakennetta muutetaan,
laitetaan sivulle reunukset. Ja tässä on kolme välilehteä, reunat, sivun reunaviivat ja sävytys. Niin olemme nyt sivun reunaviivat välilehdellä. Ja tästä saa ihan tämmöiset kehykset nopeasti. Ja ok. Eli nyt mun sivulla on tollaiset kehykset. Täällä reunoissa. Tai reunukset. Ja mä haluankin sinne värin. Eli tuossa on automaattinen väri. Mä laitankin sinne vaikka oranssiset ja vähän vahvemmat. Tämä teema nyt on ollut oranssinen. Ja nyt olisi tällaiset reunat. Ja ok. Eli nyt olisi oranssiset reunat paperilla. Sitten sieltä saa myös kuvia. Eli taas tämä sivun reunukset. Niin kuvia löytyy täältä. Nämä on aika vanha-aikaisia. Otetaan tuommoiset. Ja ok. Eli erilaisia kuvallisia. Täältä alhaalta. Eli jos siellä on vähän hillitympiäkin tuolla. Tuossa olisi vaikka tollaiset. Ok. Eli tämä on vähän silleen, että mitä kukakin haluaa. Kolmiulotteinen. Otetaan tuo kuva pois. Ei mitään. Ja kolmiulotteinen. Ok. Eli joskus on ihan siisti. Tekee vähän ryhtiä paperille. No mä otan kuitenkin pois sen täältä. Eli avaan tämän reunukset ja laitan täältä asetuksista ei mitään. Ei mitään. Ja ok. Eli noin sen saa pois, jos joku muu on laittanut sulle tuommoiset reunat sinne, ja sit sä et haluakaan niitä, niin ei voi kumota, kun ne on tehty jo aikaisemmin, vaan sit sä menet rakenne, sivun reunukset, ei mitään, ja ok. No sit jos täällä olisi joku otsikko, mä otan vähän noita kuvia pois tuolta, mä katson pois ja deletoin sen, deletellä pois, ja sit mä hilaan ton kuvan tänne ylös johonkin kohtaan. Mulla on niitä, no niin, siellä on vielä se aaviokin. Otas sekin pois. Klik ja delete. Saadaan vähän kauniimman näköiseksi tämä sivu. Niin sitten jos täällä olisi otsikko. Sitä vaikka noin. Niin mä aktivoin tämän otsikon ja laitan lihavoinnin ja vähän isommaksi fontiksi. Ja sitten mä teen semmoisen kauniin alaviivan tälle. Eli klikkaan tätä tekstiä, missä on tuo otsikko. Ja aloitusvälilehdeltä kappaleryhmästä, niin siinä on alarivillä tuommoinen painike kuin alareuna. Se löytyy näin, kun mä avaan ton, niin alareuna. Se on yleensä aina ekana, siinä on valmiina. Alareuna. Niin tämä ei ole alleviivaus, vaan tämä on tämmöinen niin kuin vähän ryhtiviiva. Se on ihan tosi kivan näköinen joskus. Antaa paperille vähän ryhtiä. Eli alareuna. Ja sitten täällä voisi tietenkin, jos haluaa vähän vielä semmoista vahvuutta tälle, niin aktivoida koko otsikon ja laittaa tästä samasta aloitusvälilehden kappaleryhmästä, niin tuosta kannusta kaataa vähän sävyä, niin sieltä voisi tuon koko palkin laittaa jollain värillä. Noin. Ja sitten jos vielä laittaisi tuolle otsikolle otsikkorivin, samanlaisella kannulla, mikä tulee tähän. Kokeillaan näin. Olisiko se kiva? Eli saa aika vahvoja juttuja. Nostetaan toi kuva tuohon väliin. Pienennetään sitä vähän. Ja on sana tuolle puolelle.
Ja tällekin saisi sitten, jos tämä musta nyt on meidän teema, niin pistetään täältä tämmöinen musta kehys. No se ei näy se kuva enää, kun mä vähän säätelin sitä kumoa. Kokeillaan tollasia. Nyt olisi tämän näköinen. Kumoa. Eli aina muistatkaa painaa Ctrl Zorro, kun kokeilette, kumoatte asioita. Sitten olisi vielä, sanoisinko mä tälle, että sokeri palaa jäljellä. Eli jos itse tykkää tehdä näitä värejä, säätää ja tehdä tästä kivan näköistä näillä erilaisilla toimenpiteillä, niin jos mulla on kauhean kiire töissä ja mun pitäisi tehdä joku kutsu tai joku juttu, niin käytän jonkun verran näitä täältä tiedostovalikosta ja uusi. Niin täällä on tosi paljon erilaisia kivoja malleja. Täällä on esimerkiksi kortit, loma. Mä voisin kirjoittaa tuohon, että kutsu ja enter. Haetaan tuhansista online-malleista, se sanoo. Tuossa olisi tuommoinen ihanan näköinen tuommoinen. Tuossa olisi jalkapallopelimme ton näköinen. Tai tuossa on kesäpäivän juhlaa. Nyt on aika juhlia. Täällä on todella kivan näköisiä vaaka- sekä pystymalleja. Morsiamen nimi, vuosittainen lomajuhla. Otetaan toi. Se on vähän joulun näköinen. Naks. Ja luo. Eli mä laitan tämän valintanauhan pienelleen nyt, eli tuolta naksautan tuon valintanauhan näyttöasetukset ja piilotan valintanauha automaattisesti. Ja zoomaan tätä vähän, niin näytän, minkälainen siitä nyt tulisi sitten. Tuohon yrityksen nimi ei tarvitse olla. Siinä voi olla vaikka perheen nimi, toivottaa sinut tervetulleeksi. Tai oma etunimi, Triitta, toivottaa sinut tervetulleeksi. Ja tähän voisi keksiä sitten vaikka pikkujouluihin, päivämäärä, kello, aika voi... No niin, noin. Sitten tuonne päivänmäärä, kellon aika ja tänne ohjelmaan. Eli ei me kauan. No mikäs tässä on sitten ihan tosi kivaa? Niin tuolta laitoin työkalut näkyviin. Valintanauhan näyttöasetukset ja pistin, että näytän välilehdet ja komennot. Uudestaan, että mä saan näitä komentoja tänne. Niin täällä kun oli se rakennevälilehti, niin sanoin, että palaan myöhemmin tuohon väripainikkeeseen, eli tähän. Niin nyt jos mä en tykkää tuon kutsun väreistä, niin mä voin tästä napsauttaa ja mennä ottamaan täältä erilaisia värejä. No, ei nyt hirveästi tässä säädykään, sori. Se enempi kuvissa, että noi tekstit nyt menee tuolla vähän, sen värit vaihtuu, jos huomaatte. Mutta toi kuva nyt ei vaihdukaan. Joissain vaihtuu ne logotkin. Mutta hyvä idea. Eli tiedosto ja uusi. Ja sieltä vaikka sitten joku kiva. Tossakin on tommonen aika raikas, värikäs. Pistäis uudestaan se kutsu, kun se on niin kutsusanaksi. Toikin on aika vahva tuommoinen. Eli siihen vaan kirjoittaa. Ja... Tämä on kivan näköinen sähköisesti lähetettynä, kun siinä on tuo kuva, että ei niinkään ehkä tulostettuna. Eli tiedosto ja uusi. Sieltä niitä löytyy. Jonkun verran. Mutta laitan tämän kiinni ja älä tallenna. Pikkujoulukutsu jäi näkyviin. Mutta nyt hei, kysyisin tässä, tulostuu näissä ainoissa malleissa, kun Tuija kysyy. Joo, niistä tulostuu väri näissä Microsoftin malleissa. Ainoastaan se Wordin taustaväri, ei, joka tulee täältä sivun väri, niin tämä ei tulostu koskaan. Onko kysyttävää? Kello on 18.54.
Siellä joku kirjoittaa. Katsotaan. Mutta hei, mä nyt näytän vielä tyhjään asiakirjan. Tässä on muutama minuutti aikaa, jos ei ole mitään ihmeitä kysyttäviä. Niin, mulla on tässä tyhjä asiakirja. Ja jos mä teen tästä semmoisen nopeen, ettei mun tarvitse välittää niin kuin hirveästi kirjoittamisesta, niin nopea tapa oli se, että mä kirjoitan siihen otsikon, painan enteriä, suurennan sisennystä tällä painikkeella ja kirjoitan siihen tekstejä. Ja sanavälilyönti, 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 sanavälilyönti. Tämä on se 3 minuutin Word-kurssi, mä oon näyttänyt tuon jo muutaman kerran. Sitten enter ja tuolta kappaleriviltä pienennä sisennystä painiketta kerran. Kirjoitan otsikon tänne, noin. Sitten enteriä, kappaleryhmän yläriviltä suurena sisennystä. Ja tämä toimii myös siellä Wordpadissa. Ja tämä toimii myös pilven Wordissä, eli O365 Word Onlineissa. Eli aina sinne suuntaan, mihin haluat, niin sitten otsikko tänne ja sitten enter ja suurena sisennystä. Ja nyt jos mä muokkaan tätä vielä, niin aksenttimerkki. Ai miten sen saa aksenttimerkin? Eli sehän on tuolta näppäimistöltä ja se on 3. merkitys. Eli kaikki heittomerkit tulee niin, että mä teen sen heittomerkki ensin ja sitten vaikka aan. Eli en näkyykö se sinne, mutta noin. Tai sitten se löytyy tuosta ruotsalaisen oon vierestä, niin se on piilomerkki. Eli painan shifti pohjaan ja kirjoitan vaikka ton, eli shifti pohjassa ja se aksenttimerkki ja sitten vaikka mitä mä nyt teen. Eli oota, sanois nyt minkä kirjaimen päälle, Terttu. Sä haluat sen. Ole hyvä, Tiina. Eli ne tehdään aina ensin ne aksenttimerkit ja sitten vasta kirjain, kun se tulee sinne päälle, mutta se ei näy, ja sitten sen jälkeen kirjain. Tulostuu näissä väri. Siis näissä Wordin malleissa tulostuu väri, mutta Wordin sivun väri ei pitäisi tulostua. Mutta sano kirjain. Joo, hyvä, Pirja. Kiitos. Ja nehän löytyy, hei Terttu, niin kaikki löytyy täältä aloitusvälilehdeltä, niin anteeksi, lisävälilehdeltä ja merkki, niin täältä enemmän merkkejä. Niin täältä löytyy kaikki kirjaimet, eli jos sieltä ottaa tänne fontiksi normaali teksti, niin täällä on kaikki mahdolliset nämä aksentit ja muut. Eli tonne normaali teksti tai sitten vaihtaa täältä jonkun tietyn fontin. Esimerkiksi umlaut, uut ja noin. Noi. Mutta niiden pitäisi tulla myös sillä tavalla, että kirjoitat sen merkin ensin ja sitten sen, en tiedä miksei mulla nyt toimi se. Eli esimerkiksi se U, niin se kaksoispiste ja sitten se U-kirjain. Eli sitä kannattaa harjoitella. Okei. Okay. No niin, kiitoksia paljon. Kello on 18.59. Niin tässä oli 3 tunnin Word-kurssit, 1, 2 ja 3. Muistio tehtiin ensin ja sitten tehtiin.